Meetings and dates. No tota, ihan vaan kyynärpäät ylhäällä ja hartiat rentona. Ei sitä. Miten sinä löysit rauhan? Minä vein sinulta vanhemmat, ihan kaiken, ja jätin ikuiset arvet. Kato, siinä se on sen. Arvet paranee. Eivät ne parane. Haavat paranevat. Ai joo, mitäs arvet tekee? Vaalenee kai. En piittaa, mitä arvet tekee. Kansi sen. Sun täytyy antaa niiden menneiden olla, koska niillä ei ole väliä. Ainoa juttu, jolla on väliä, on mitä sä päätät olla nyt. Olet oikeassa, joten minä päätän näin!